No, nyt on uinit uitu. Ja tämmönen loppukommentointi tähän, että pilli on hyvä olla mukana. Varsinkin kun mä oon yksin treenaan paljon järvellä, niin se on hyvä olla turvavälineitä. Pilli roikkuu tuossa. Sitten mulla on itellä, kun mä oon monesti koko illan reissussa, käyn vähän jotain muuta pallopeliä pelaamassa tuossa Iisalmen porukoiden kanssa, ja sitten voi olla, että muuten vaan käyn lenkillä ja asioilla koko illan pyörin ja mulla on elektroniikkaa mukana. Mä menen junalla takaisin kotiin tästä. No, mihin mä laitan ne silloin kun mä menen uimaan? Elikkä tässä on yksi vaihtoehto, että voi laittaa ne tänne sisään, koska mulla on kaksi näitä. Tää on Areenan uimapoju auki vaan, ja se mahtuu juuri sopivasti tuosta raosta. Se toinen säkki. Ja tadaa. Täysin vedenpitävästi. Kaikki kukkarot ja elektroniikat on siellä tuplapussissa. Siellä on kotiavaimet ja elektroniikat ja rahat. Näin. Ja tämmönen pikkunen vinkki, tinkki